Tällä kertaa on vuorossa useita pikkukirjaimia, nimittäin C-kirjain, E-kirjain, joka voidaan ehkä noinkin kirjoittaa, ja sitten I ja N-kirjain ja M ja U. Jossain vaiheessa yli 100 vuotta sitten saksalaiset keksivät sitä vanhaa kirjoitusta kouluihin laittaa vähän uuteen uskoon. Ja siinä systeemissä C-kirjain kirjoitettiin näin. Ja E-kirjain noin. Ja tuosta jatkuu. Ja I ja N ja M ja vuorossa sitten vielä U. Ja siellä oli päällä tuommoinen merkki. No näin jyrkkiä ne eivät aina ole olleet, vaan ne on vähän pehmeämmin kirjoitettu kaunokirjoituksen malliin. Siinä C oli tuommoinen. Ja E meni vähän noin. Ja I. Ja N tuli vähän pyöristystä ja M tuli kanssa pyöristystä. Ja U-kirjain sitten vielä. Tässä nyt sitten C ja I ovat jokseenkin samanlaiset. I:ssä on tietysti piste ja C on tuommoinen. No sitten tämä pyöristys ei näissä kirjaimissa aina ole ollut noin päin, vaan se onkin laitettu sinne alas. Eli N:stä on tullut tuommoinen. Ja M taas on tullut tämmöiseksi. Ja U on säilynyt tuommoisena. No nythän tässä on sitten N ja U ihan samanlaiset, paitsi että U:ssa on tuommoinen merkki tuolla. Ja jos sitten ajatellaan näitä kirjaimia, nämä on niin kuin tuommoista. Ja nämä sitten kanssa, kaikki on tämmöistä ylöspäin menevää tikkua pystyssä. Ja niitä kun on paljon vierekkäin, niin se on aika sekavan näköistä. Ja sitten jos vielä sinne lisätään A-kirjain, joka meidän A oli tämä. Ja sitten jos se A onkin tommonen. No nyt siitä tuli vähän huono, mutta laitetaan se nyt vähän kauniimmin. Noin. Voitaisiin yrittää kirjoittaa nyt tämmöistä. Tehdään ensin M-kirjain. Sitten laitetaan U ja toinen U. Ja sitten laitetaan taas M-kirjain ja sitten I. Ja sitten pannaan niitä merkkejä tuonne päälle. Se oli I toi ja nämä oli sitten U-kirjaimia. Eli siinä lukee nyt muumi. Ei luulisi. Ja sitten hyvin tavallinen tämmöinen sananpääte suomen kielessä olisi kirjoitettu tällä lailla. Ja se on sanan pääte. Siinä on U, eikä kuin N. Minäkin menen sekaisin tässä nyt. N, E ja N. Kun tästä E-kirjaimestakin on tullut tuommoinen kaponen. Riipikirjoissa kyllä ihan oikeasti pärjää näillä meidän tavallisilla kaunokirjoituskirjaimilla hyvin pitkälle. Mutta sitten kun siellä rupeaa tulemaan tämmöistä epämääräistä koukeroa, niin sitten kannattaa muistella, mitä ne kirjaimet voisivat olla. No, toisella kerralla jatkamme sitten muita kirjaimia.